Missä on tilastoasian sihteerillä? Sen piti olla apulaistalouspuheterapeutilla! No ei. Hoitaja! Halo! Mitä? Kuka siellä on? Halo! Erikoislaboratorio laskentasihteeri! Hyvä on. Minä luovun. Hoitaja! Tulkaa tänne. Jos oikein tarpeja ollaan, niin minä olen epävastaava epäterveyshoitaja. Hyvä on. Nämä hallintotehtävät, nämä vievät ihmisiltä järjen. Onko siellä aspiriinia antaa pari kapitteja? Talouspäällikkö tulee tänne aivan tuota pikaa. Sairaalan hallituksen sihteerin kanssa. Missä osasto ylilääkäri luuraa? Missä? Hän on apulaisosastohoitaja, lääkintävoimistelija suunnittelijan kanssa palaverissa ATK-pääsuunnittelija röntgeninsinöörin toimistossa. Lasse! Kristiina! Mikä nyt? Kuka? Minä sain oivalluksen. Kesken lisäsiiven sisustusratkaisun kokouksen, minä sain oivalluksen, lääketieteellisen oivalluksen. Minä keksin helposti irtoavan heftan. Ei enää potilaiden tuskan huutoja. Me saamme nimemme historiaan. Kenties Nobel tarttuu meidän heftaamme. Mitä sanotte? Tätä täytyy heti kokeilla johonkin potilaaseen, Kristiina. Niin, mutta kun meillä ei ole potilaita. Kaikki potilaspaikat on lopetettu viime vuonna, koska hallintotehtävät veivät kaiken ajan. Halo, keskus. No niin, mutta Lasse, voisitko sinä uhrautua? Ei, minä ehdin. Mutta tämä jälleen suunnitteluryhmän kokous alkaa tuota pikaa. Meidän täytyy päättää ikkuna tiiviisteiden tilaus lukuista alihankkijoista. Sitä voite on apulaisvälinen huoltopäällikkö informoitava vielä tästä tilanteesta. Halo, keskus. Saisinko minä elektroniikka-laboratorion huolto ammattimiehelle? Halo, ei ole tavattanut. Liina on selkeä, vaikka perseeseen sen laastori. Joskus sitä kyllä kaipaa vanhoja hyviä aikoja. Kyllä. Silloin kun hoitsut vielä oli hoitsuja. Ja lekurit. Ja silloin kun oli vielä potilaita tässäkin talossa. No, henki pois. Ai niin, se kokous tosiaan.